Hei Taneli, TikTokissa pyydettiin esittelemään jousimetsästyskamoja. Joo. Haluaisitko esitellä? No, mulla sattuu just sopivasti olemaan tää omaakin jousi täällä mukaan. Kato, kuin sattuu. Niin sattuu. No tässä on mun oma taljajousi. Tää on niinku mun tarpeisiin räätälöity. Tää on mulle sopiva tää Matthewsin Liftin tää 3/3 runko, koska mä oon ite pari metriä pitkä ampuja, niin jännekulma ja ampuman mukavuus on huomattavasti paremmat kuin mitä lyhkäisemmän akselivälin jousen. Tähtäimenä mulla on tosiaan tää Garmin Xero etäisyysmittarilla oleva tähtäin, ihan puhtaasti siitä syystä, että mä en tykkää metällä arvailla. No sit on Ultrarestin Integrate MX2 quadin hylly, nuolihylly, kaapeliohjattu, kulkee hyvin pitkälti jousen kanssa. Silloin linjasko tai integroitu versio, niin se ei tuota minkäännäköistä sivupainoa ja istuu tuohon silleen, että mä saan tämän koko paketin tiiviiksi. Meat Seekerin nuolet. Stingeri on ollut mun suosikki. Se on ohut hiilikuituputki, se on kuitenkin aika raskas, niin läpäisykyky on hyvinkin vahva. Toimii sitten tuossa metsästyskäytössä ihan loistavasti. Ja meiltähän löytyy sit valmiiksi tehdaspaketteja taljajousista, mutta sitten löytyy myöskin tämmöisiä jokaiselle asiakkaalle räätälöityjä custom paketteja, jolloin jokaisen komponentin saat just semmoisen kuin haluat.